oli selkeästi joku ihan muu idea tuossa testaamisessa. Siellä ei haettu sitä huippukierrosta, siellä haettiin jotain muuta, ainakin matkaa. Ja 30 kierrosta ajoi myöskin Ricardo Zonta tätä rataa, eli Felipe Massa jäi nyt sitten tämän toisen session nopeammaksi kuljettajaksi. Tällainen oli ensimmäinen ajopäivä täällä Malesian Sepangin radalla. Huomenna jatketaan erittäin varhain Suomen aikaa aamulla, nimittäin vapaat harjoitukset. Numero 3, 45 minuutin sessio, 2.55. Aamu tuimaan. Ei muuta kuin nyt huilailette tässä päivän sen verran, että jaksatte heräillä sitten katsomaan 2.55, miten homma täällä Kuala Lumpurissa jatkuu. Ja huomenna sitten tekniikka- ja uutistudioita näiden vapaa-harjoitussessioiden väliin tuttuun tyyliin, ja siellä jälleen paljon lisää asiaa formuloiden kulisseista. Nyt ei muuta kuin oikein mukavaa perjantai-päivän jatkoa sinne teille koti-Suomeen, ja palataan jälleen ääneen huomenna varhain aamulla.